vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Älä, sen nimi on Jodloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että mä päätin vaihtaa vanhaan puhelimeen. Joo. Eli tämä ei ollut mistään kotoisin. Tässä oli sama etukamera-ongelma kuin tässä, mutta tässä oli sellainen ongelma kuin äänenlaatu. Joo, äänenlaatu oli ongelma. Huomattavasti tässä on paljon parempi äänenlaatu. Ja niin. Joo, mä en tiedä missä noi sano niin sen millä avataan ne jutut. Siin korttijutut. Mä en tiedä mihin mä sen jo hukkasin. Joo. Täällä tulee sitten livet. Et. Joo. En mä jaksanut tuota puhelinta enää. Huomasin vain liveistä, että onpas erikoinen äänenlaatu. Tässä on huomattavasti parempi äänenlaatu. Tuossa. No aina en kerkeä sinne emään muutama video. Joo. Mä halusin kyllä mun liveihin paljon parempaan äänenlaatu ja niin. Ei se mua haittaa, jos on tämmönen surkee kamera. En tiedä, miksi siinä oli niin huono toi äänenlaatu. Joo. Huomenna tai viimeistä perjantaina minä olen puhdas. Koska se konsertti. No, ei se mua aina haittaa, vaikka tässä olisi tallennustila vähissä. Et, joo. Joo, mä käyn nyt vessassa summoro. Joo, toivottavasti taso on huomattavasti parempi äänenlaatu kuin tuossa puhelimessa 0A03. Se oli heikompi äänenlaatu kuin tässä.
olisi pitänyt kannata vaihtaa tuohon puhelimeen. No en mä voinut tietää, että millainen äänenlaatu siinä on. No, aina oli pikalataus takaisin jo. Ja. Joo. Näin on. Täytyy huomioida, että niin se SIM-kortin lukitussysteemi. Et, joo. Joo, niin mä pistin sen, mut mihin? Ah, mä oon soke. Se löytyy. Mä tarvitsin tätä. Näytyy huomioon vaihtoa. Mä löysin noin vanhan noin SIM-kortin paikan lukijan. Mut joo, nyt päivää, niin sitten mä vaihan takas vanhaa. Et joo. Toivottavasti ymmärrätte. Tässäkin on sama se ongelma kuin tuossa A03 etukamerassa. Että joo. Mä menen nyt unenmaille ja huomenna taas. Joo. Sommaro. Ilo kanava. Hei!